Konserniimme kuuluu 3 yhtiötä, 10 toimipaikkaa ja 180 työntekijää. Olemme erikoistuneet vesivahinkojen kartoitus-, kuivaus- ja korjaustöihin. Toiminta-alueemme kattaa noin 2/3 Suomen pinta-alasta. Palvelemme vakuutusyhtiöitä, taloyhtiöitä, kiinteistöjen omistajia, julkisia toimijoita ja myös yksityisiä asiakkaita. Palveluihimme kuuluu kosteusmittaukset ja tutkimukset, rakenteiden kuivaukset, purku- ja korjaustyöt. Lisäksi meillä on paljon kokemusta erilaisesta korjausrakentamisesta ja niiden lisäksi voitte kysyä myös tarjouksen kodin remonteista. Olemme asiantunteva kumppani kaiken kokoisiin kohteisiin. Meidän kanssamme työt sujuvat helposti ja aikataulussa. Vesivahingon sattuessa kun etsit kumppania, ammattilaisemme auttavat. Ota yhteyttä.